Puijonlaakson kierrätyspuodilla tapahtuu. Kaikenlaista, erilaista, muun muassa. Tarjoamme asiakkaillemme luotettavaa ja ystävällistä palvelua. Työtoiminnassamme tuetaan asiakkaita henkilökohtaisella tasolla, niin arjessa jaksamisessa kuin työnteossa. Tavoitteenamme on antaa valmius ja rohkeus mahdolliseen tulevaan työelämään tai jopa opiskeluun. Puijonlaakson kierrätyspuodilla ylläpidämme asiakkaan henkistä hyvinvointia ja kannustamme myönteiseen elämään. Ohjaamme arkisissa töissä, kuten ruoan valmistuksessa ja kodin puhtana pitämisessä. Työtoiminnassamme opettelemme työelämän perustaitoja, vaatehuoltoa ja myymälässä työskentelemistä.